tästä alkua. Sitten me Juhan kanssa tehtiin 10:30 illalla ja seuraavana aamuna 6:00 aloitettiin, että 8:00 saatiin palautetta. Palautettua se tärylätkä ja sitten että päästäisiin Hesaan 10:00. Ja me oltiin 11:00. Tämä on tämmöistä suurta sankarikertomusta, tämä mun elämä nyt. Nyt mä keitän kahvia, että mä jaksasin valvoa yöllä, kun mun pitää tehdä yksi radio-ohjelma huomiseksi. On tää vähän semmoista. Ei ainakaan tylsää. Eikä ole semmoista ongelmaa, että onko elämällä tarkoitusta tai mitäs nyt tekisin. Kaikki kuitenkin on kauhean mielekästä, mitä tekee, vaikka sitä on vähän kaikkea pikkasen yliannostus. Mutta kyllä tämä on itse asiassa kauhean onnellista aikaa. Jos mä stressaisin rahoja, niin sitten ei olisi. Nyt näin. Tässä on nääkin. Toinen yrittää päästä ulos sisään. No! Mitä? Sisään kottikärryt. Joo, oota, mä tuun, oota. No hei. Sä oot taas hommissa. Eilen sä autoit mua ja nyt sä autoit äiti. Mitäs sä oot täällä hommana? Kakka. Kakka, joo. Se on totta. Pesepä ne pois. Tilanne on seuraava. Tyyni voitti rökälevoitot eilen. Minä voitin puolelta päivin 2 erää. Nyt olen hävinnyt 1 erän. Kosto elää kummalla. Se on nyt... Mun aloitus. Joo. Yes.
3. Apua! No niin, tää ratkaisu on eilen. Oho! Mestaruus. Hei! Näin. Neljä pulloa.